Terve YouTube, ja täällä mä haluan tehdä videon teidän vanhemmille. Ja tää videoaiheena on Growtopia vanhemmille sen takia, koska ja vanhemmille niin en meinaa niinku aikuisille, vaan teidän huoltajille, jotka antaa teidän pelaa tätä peliä. Ja mä haluan nyt, että jos teidän vanhemmat haluaa tietää mitä tässä pelissä tehdään, niin käykää kutsua ne tähän, niin mä selitän nyt teille sen niille silleen, että ne ymmärtää. Ja oletettavasti teillä on, ja kiitos kaikille vanhemmille, ketä tätä nyt katsoo, mutta anyway. Niin Growtopia on multiplayer-peli, jossa sä keräät kamaa, ja sä yrität saada mahdollisimman paljon kamaa, ja mitä rikkaampi sä oot, sitä enemmän sä voit tehdä tavaroita. Ja saada tavaroita hankkia hieman ulkonäön tässä pelissä. Niin kuin te näette, täällä on tosi paljon ihmisiä, kaikki nämä on oikeita ihmisiä. Tässä näkyy lippu, mistä ne tulee. Ja sitten tässä Growissa on pimeäkin puoli, ja sitä kutsutaan niinku skämmäämiseksi tai varastamiseksi. Tai ihan miten sä haluat kutsua sitä. Mut anyway silleen, että tässä varastetaan tavaraa toisilta. Ja Growtopiassa se on tosi iso osa Growtopiaa, ja se leviää koko ajan, koska skämmäämisellä sä voit saada päivässä 300 VL, kun muilla tavoilla sä voit saada kuukaudessa 100 VL normaalisti. Ja sen takia ihmiset skämmää, mutta skämmäämisestä oikeasti tulee paha mieli. Ja jos te annatte teidän lasten skämmätä tässä pelissä, niin se voi aiheuttaa tosi paljon mielipahaa sille, ketä se skämmää. Ja koska Growtopiaan voi ostaa oikealla rahalla tavaroita, niin silloin teidän lapsi varastaa oikeita rahaa. Ja sit jos jos teidän lapsi varastaa oikeita rahaa, jota epäilen, että te haluatte, että se tekee, niin suosittelen, että te puhutte sille ja kysytte, että miten te saatte tavaraa ja muutenkin, että mitä te teette tässä pelissä. Ja Growin ikäraja on muistaakseni 3V tai 7V, mutta koska tässä pelissä on tosi paljon asioita, jotka ei just sovellu 3-vuotiaalle. Esimerkiksi tässä voi kiroilla, mutta jos teidän lapsi pelaa tätä peliä, varsinkin englanninkielisten kanssa, vaikka jos se osaa hyvin englantia, ja muutenkin, niin menkää, pyytäkää sen puhelinta hetkeksi tai tietokonetta, millä ikinä se pelaakaan, tablettia tai ihan sama. Painakaa tätä tämmöstä nappia täällä, Options, ja menkää aikuisasetuksiin. Täältä voitte ottaa, että se ottaa niinku pahat sanat, ottaa pois. Tai sitten, että näkee chattia vaan kavereilta, ei voi addata kavereita. Ei pysty nähdä niin kuin kylteissä tekstiä. Ja tää on tosi tärkeä, ettei pysty ostamaan mitään. Ja sitten että ei pysty saamaan ilmaisia gemeja sillä, että latailee sovelluksia. Niin nää suosittelen tosi monelle ja sitten jos se on varsinkin pienille lapsille, koska pienet lapset ei ymmärrä mitä esim. Ostaminen ja raha meinaa. Sitten tähän laitetaan niinku joku salasana, mitä haluu, ja sitten laittaa se uudestaan, tallentaa, niin sit sulla on toiminnassa niin kuin nämä salasanat ja kaikki muutkin. Ja sit se ei voi nähdä kirosanoja eikä muuta. Esim. Jos mä voin näyttää teille noin, ja sit mä kirjoitan jonkun pahan sanan, niin se näkyy tollasena muille. Ja siis sille jos se on pois. Ja en muuta millään tavalla halunnut kiroilla tässä videossa. Mut siis demonstraatiotarkoituksista. Tässä pelissä myös se skämmääminen, niin oikeasti sanokaa teidän lapsille, että se ei tekisi sitä, koska mä tiedän, että se on skämmäämistä oikeita rahaa, ja oliko se Iltalehti vai joku siitä teki artikkelin vähän aikaa sitten, jossa ne sanoi, että tässä pelissä voi varastaa tavaraa ja pienet lapset pelaa sitä. Ja mulla on nyt oma mielipide tähän, mä oon vähän tutkinut sitä asiaa, ja se on totta, sä voit varastaa tästä tavaraa, mutta se on
se on niinku omasta tahdosta, ja jos sun lapsi osaa, että sitä ei skämmätä, niin silloin siltä ei varasteta tavaraa ja sun ei ole pakko ostaa oikealla rahalla. Mutta on se silti niinku satojen tuntia ansiosta sä oot saanut tavaraa ja se varastetaan sut sekunneissa. Niin ei se ole kivaa ikinä. Mutta sitä mä vaan sanon, että se on niinku yliliioiteltu se teksti, jos te olette lukenut sen. Jos sitten mä voin jättää linkin, jos mä löydän se tuonne descriptioon, niin te voitte käydä itse lukemassa sen, niin se on tosi yliliioiteltu. Esim. Mulla on tätä peliä pelattu niinku 1968 tuntia ja tää on tehty 463 päivää sitten tää akkontti. Ja jos mut varastetaan yhtäkkiä kaikki mun kamat, niin se olisi tosi harmillista sinänsä, koska sä näkisit vaan, että kaikki nämä tunnit, kaikki mitä sä oot tehnyt tässä pelissä, niin siitä on tullut äärimmäisen laitonta, ei laitonta, vaan kaikki se on ihan turhasta. Sitten mitä te haluatte varmaan sanoa teidän lapsille, että ne ei myisi VL:iä oikeaan rahaa, ja siinä on kaksikin syytä. Eka syy on se, että se ei välttämättä niinku, saattaa olla niinku, miten mä muotoilisin tämän, että se niinku pilaa tämän pelin idean, ja se on muutenkin laiton tässä pelissä. Ja toinen syy on se, että yleensä kun se myy VL:iä oikeaan rahaa, niin sille on vanhemmilta lupaa siihen. Ja jos sille on vanhemmilta lupaa siihen, niin silloin siitä voi tulla tosi paljon ongelmia. Ihan vaan sen takia, koska sinne vanhemmat voi suuttua siitä, että yhtäkkiä joku onkin käyttänyt niiden omat rahat tähän peliin, kun se ei ole tajunnut, mitä se voisi tehdä niillä rahoilla ja miten se voisi säästää ne. Niin suosittelen sanoa teidän lapsille, ettei ne osta oikealla rahalla eikä myy oikeaan rahaa. Koska yleensä siinä tulee tosi iso koukutus, kun sä myyt oikeaan rahaa, että sä alat skämmäämään, että sä saisit lisää oikeaa rahaa. Ja se vaan viedä pelin idean ja tekee tosi paljon mielipahaa toisille ja se on oikean rahan niinku viemistä. Koska ne ois voinut myydä ne oikeaan rahaa. Mutta on Grovissa paljon hyviä puolia. Sä voit pukeutua, sä voit chatata kavereitten kanssa, sä voit tutustua uusiin ihmisiin. Mä oon tutustunut mun parhaimpiin kavereihin Grovtopian kautta niin kuin netissä, en oikeassa elämässä. Ja niin, mut ei mulla ole muuta. Suosittelen nyt vaan totta, niinku oppii tän, niinku, miten tässä pelissä tehdään ennen kuin niinku, sanotte jotain teidän lapsille, että miten niinku, mitä tässä tapahtuu, niin sun lapset voi vaan näyttää sut tän. Ei mulla ole muuta, mun puolesta se on moikka.